ostin tällaisen. Pitää katsoa, onko tässä jotain korjattavaa. Tää on ainakin aika surkea tää letku. Top tip! Tai miten ne sanoo Amerikassa ja Englannissa, eli tämmönen palikka, jossa on selvästi siis urat. Mä ajattelin, että jos piirtäisi ne ympäri, niin sit se ehkä osuisi aika lähelle sitä samaa paikkaa, missä se olikin.